Moikka taas kaikille ja tervetuloa Vubu TVn pariin. Tänään mä testaan tällaista peliä kuin Robloxin Work at Pizza Place. Mä oon aina halunnut olla pizzan kuljettaja tai pizzan tekijä, joten tässä sitä pääsee testaamaan. Ja mä ihmettelen, että minkä takia täällä on jouluteema. Onkohan tässä pelissä aina joulu? Ai onko, en mä tiedä. Kertokaa, jos ei oo tai on. Mut mä lähden nyt kuljettaa näitä pizzoja ja mä sain tänne näin näköjään kaverin tähän kyytiin, nyt lähettiin. Oi oi oi, kattokaa. Hyvän näköistä tää mun ajaminen. Okei. Kaveri naurattaa, ei naurata kohta enää kun ollaan puuta päin. Luotto on kova selvästi tähän mun ajamiseen. Mikäs tähän nyt tuli tämmönen? Upgrade house. Okei, täällä voi niinku upgradeata tätä sun jotain haussia. En kyllä tiedä mitä toi nyt meinas, mutta tota... Joka tapauksessa mä vien nyt tätä pizzaa, mihin mä oon viemässä sitä, oi oi oi, puuta päin, niin kuin mä vähän arvelinkin. Täällä on täydellinen tasapaino. Itse asiassa, onks mulla pizzaa täällä kyydissä ollenkaan? Mä en oo ihan varma. Mä vaan lähdin niinku ajelemaan, mä en tiedä yhtään mitä mä oon tekemässä. Ei mulla varmaan ollut. Katotaas, sammutetaan toi, mulla oli tommonen tutoriaali. Mennään tänne näin, tähän pizzapaikkaan. Täältähän näitä pizzoja varmaan saa, kattokaa. Täällä on tämmöset taulut. Mihinköhän se pelaaja muuten tippui siitä mun autosta, tuli vaan mieleen. Oh, ei voi mitään. Mulla on muuten tämmöset kunnon työvaatteet oikein tässä päällä. Mennään tonne sisään. Tuolla chatissa kysyttiin, että teekö mä tästä videota. En mä en ollut ihan varma vielä siitä, niin mä vastasin, että en tiedä. Mutta mä päätin sitten kuitenkin tehdä. Katsokaa, nyt mä oon täällä tiskin takana. Kiva, että mä seison näiden tarvikkeiden päällä. Mitähän tässä pitää oikein tehdä? Okei, täällä voi palvella asiakkaita. Joo, mä oon tosi ahkerana. Tästä voi valkkaa, mitä mä kysyn. Että mitä haluaisit syödä? Okei, täällä on liikaa valinnanvaraa. Sanoppas muuta. Mä annan tommosen. Ilmeisesti ihan oli iloinen tosta. Tähän menee oikein sujuvasti. Mikäs tästä sitten? Kysytään. Haluatko tämmösen pizzan? Tarjoanko mä tätä samaa pizzaa kaikille? Ilmeisesti mä tarjoan. Se näyttää ainakin ihan samalta. Mutta tota, kaikki on näköjään tosi iloisina. Aha, sieltä tuli lisää asiakkaita. Mun pitää mennä äkkiä takas tiskin taakse. Tästä ei pääse millään lähteä. Haluiskohan tää pepperoni-pizzan? Täällä on liikaa valinnanvaraa. Toi. Ilmeisesti taas se sama. Tästä lisää. Tää on ruuhkainen pizzeria. Täällä on varmaan lounastauko. Hetkinen, mitäs tässä sitten? Tommonen pizza. Mitä tossa on päällä? Tossa ei ole mitään päällä. Tossa on pelkkää juustoa päällä vai? Okei. Okei, tässä voi käyttää tämmösiä emojiita. Noin miettii, mitä tää ilveilee tää kassa täällä näin. Okei. No nyt se on hyvällä mielellä siellä näin. Saisinko tilauksenne? Okei, tääkin haluu tällaisen ihme... tylsän pizzan. Mikähän ton pizzan nimi on? Toi on joku tommonen margarita pizza. Hei, nyt mä pääsen laittaa vihdoin tänne pizzoja. Nyt päästään tekemään näitä. Tuosta vähän salamimakkaraa, sieltä tomaattimurskat, juustot. Mitäs kaikkea tosta nyt löytyy? Kaikkea pistetään sinne niin. Ja just tajusin, että mä oon kengät jalassa tuolla pöydällä. Mitä ihmettä tässä pelissä tapahtuu oikein? Tosi hygienistä. No ei se mitään, Robloxissa ei ole niin välistä. Paitsi noi paistetaan noi pizzat, niin eihän niihin jää niinku mitään bakteereita. Okei, toi ei ollut paistettu. Toi oli niinku raaka. Pannaan uuniin se. Hypsis! Taitaa olla sille aika tarkkaa, muuten menee vähän raakoi pizzoi noille kavereille tonne jaettavaksi. No niin, seuraava kiekka lähtee tästä näin. Sieltä pistetään salamimakkaraa, tomaattimurskaa. Tää on tosi monipuolista. Mä laitan nämä samat täytteet tässä koko ajan. Ja mikä tää viereinen pöytä? Onks tää ruosteinen pöytä? Hyi. Tästä tulee ihan mieleen Grannyn talo. Okei, toi jääkaappi on ilmeisesti ruosteis, mutta niin taitaa olla kyllä nämä uunitkin tai nämä ihme liukuhihnat, mistä noi tulee noi taikinat. Njam, njam, njam. Ostaisitko täältä pizzaa? En välttämättä ostais, mutta toisaalta asiakkaathan ei näe tänne takahuoneeseen, niin sillähän ei ole väliä. Mut hei, täällähän on jo monta kokkia, niin yleensähän se on silleen vissiin, että mitä enemmän kokkia, sen isompi soppa vai miten se nyt menikään.
Mut hei, nyt nää on valmiina. Nää pitää ottaa äkkiä täältä veke. Pistetään uudet raat uuniin. Noi on valmiita, ne näyttää ruskeelta. Tää vaikuttaa pikkusen sellaiselta kaoottiselta tää toiminta. Pistetään sieltä vähän niinku lätkitään noita tohon. Oho, ei menny ihan. Juustot on tuolla pitkin. Mitä mulle tapahtui? Miksi mä vaihduin tolleen? Musta tuli yhtäkkiä tommonen pizzalähetti ja nyt mä oonkin yhtäkkiä pizzakokki. Pääsikö mä jotenkin paremmalle tasolle? Musta tuli yhtäkkiä pro näiden pizzojen kanssa, okei? Okei, tässä saakin olla aika tarkkana. Tosta nyt pizzaa sinne niin. Miksei se mene sinne? Panaa toi tohon. Mitä? Se on raaka, not cooked. Oh no, nyt tää meni ihan... Ei, nyt tuolla pizza lattialla. Oh no. Okei, joo, toi lentää tuolla. Oi, pizza lens lattialle. Nyt vähän juustoa tosta. Hetkinen. Panaa tohon toi juusto. Oi, meni lattian kautta. Ei täällä ole hygienialla niin väliä. Hei, nyt tuo menee limu. Okei. Sen sai sinne laittaa. Mä en oo oikein selvillä tästä näin. Onkohan noilla oikeastikin näin sekavaa toi touhu? Miten mä saan tän tohon noin? Noin. Mene siihen. No. Kaikki haluu täällä tämmösiä ihme täytteettömiä pizzoja. No. Ja jostain syystä mulla myöskin vaihtuu koko ajan noin mun vaatteet ja sit mulla on hiukset auki täällä aina välillä. Njam, njam, njam. Siellä on varmaan 1000 hiusta tuolla pizzassa. Kattokaa, toi käryy toi uuni. Onks toi tulessa? Ei, no, no. Kattokaa, se on musta, sieltä tulee savu. Palohälytin on täällä päällä. Mä en tee mitään, mä vaan seison tossa noin, okei. Älkää välittäkö tosta tekstistä. Siinä lukee, että se on salaisuus. Puhuin mun iästä. Mut hei, nyt mun tipui pizza päähän. Ei voi olla totta. Tossa ei varmaan yhtään hiuksia tossa pizzassa. Mä yritän nostaa sen pois. Mä nostan sen pois. Noni, nyt. Hei, mä sain hatun sen jälkeen, kun mä nostin sen pizzan pois. Mitä ihmettä tässä pelissä tapahtuu? Tää on tosi realistinen. Sä voit jo tuntea, kuinka susta tulee pizza tämmönen tekijä. Ja mä oon todella toimelias, mun kädet ei edes liiku, mä vaan tuijotan eteenpäin. Mut onneksi tossa on tommonen tekoälykäsi, kuka tekee tän kaiken homman. Laitetaan noin nyt tonne uuniin. Täällä on hirveä meno ja meininki, vaikka mä liiku. Kattokaa noi tyhjät silmät. Ne tuijottaa johonkin. En tiedä mihin, mut nyt mä lähden liikkeelle, hei. Nyt vois lähteä viemään noit pizzoja. Pääseeks täältä? Mä menen täältä takaovesta. Mä oon tosi sniki. No niin, on täällä näin. Otetaan nää mukaan täältä. Nää on jotain joulupitsoja. Ikuinen joulu. Noikin näyttää jätskipallolta noi puut. No niin, katsotaan mitä tästä tulee. Tos nyt toi ohjaa mulle, mihin mun pitää mennä näiden kanssa. Onnistuks mä tässä? Tää voi olla liian vaikea tehtävä. Toi näyttää mulle ihan tasan tarkkaan, mihin pitää ajaa. No niin, mä ajoin seinään. No niin, jes. Ding dong, täällä on ovi auki. Tää on ilmeisesti odottanut näitä pizzoja, sillä on aurinkolasit päässä tuo kotona. Näyttää muutenkin aika pimeältä toi kämppä. Ei se mitään. Saa olla miten haluaa. Okei, nyt on pizzat toimitettu, mahtavaa. Aika paljon lunta tää vetää täällä teepaidassa. Tiukkaa toimintaa. Okei, mä vien tän pizzan tonne. Miksi mä vien tän kävellen? No mun auto varastettiin. Mikä tää on? Paycheck, okei, no niin, checkejä tulee sieltä. No en mä pääse tohonkaan. No kai se on sitten kävelle mentävä, ei millään viittis, mutta pitkät on etäisyydet, ei jaksais. Mut mä yritän. Viimeisillä voimilla menet siihen. Ovi on jo kiinni. Ding dong. No niin, täälläkin ollaan kuulina. Aurinkolasit päässä kaikki. Vetäs oven saman tien kiinni mun nenän edestä, okei. Saanko mä mitään paycheckia? Mistä se paycheck oikein tuli? Eikö sen pitäisi tulla niin kuin näistä pizzoista vai mikä juttu se oli? Mä en oikein taju tätä ideaa, okei. No ei se mitään, mennään viemään seuraavaa pizzaa. Näitähän tässä riittää. Lenkkareissa mennään täällä talvella hangessa, etteihän ihan normitouhua. Eikö kaikilla on nykyään niinku nilkat paljaana tai jotain, mut hei, nyt tässä on ovi. Missä on tyyppi? Sieltä se ilmestyy. Onks tää sama tyyppi?
tässä ei ole kaikki, se sanoo. Okei. Lisää pizzaa. Aa, okei. Se oli ilmeisesti herkullista pizzaa, niin se ainakin sano. Sitten mennään tänne näin. Kaikki syö pizzaa täällä näin. Tää on joku pizzakylä. Okei, täältä saa hyviä emojeita. Emojia, miten... No oli, miten oli. Okei, täällä voi mennä hankeen nukkumaankin. Sitten täältä voit soitella kans jotain säveliä, jos osaat. Painamalla 1, 2, 3, 4. Okei, se oli liian vaikeeta. En edes yritä enää, mä vien vaan pizzaa. Siihen mä kykenen just ja just. Hei, mikä täällä on? Joku raha. Raha-arkku oli tossa noin. Ehkä mä nyt en mene siihen, kun... Ei se nyt varmaan ollut... Olikohan se mua varten, en mä tiiä. Oho, siellä tuli vähän... Oi. Mitä tässä tapahtuu? Okei, täällä voi kompastuukin. No niin. Nää pizzat on kyllä käynyt lattialla ja lumessa ja kaikkialla. Okei, mä voin olla vihanenkin. Miksi olla iloinen, kun voi olla vihainenkin? Olisiko pitänyt jättää tommonen vihanen ilme tähän, kun vie näitä pizzoja? Ehkä ei kuitenkaan. Hei, tässä olisi auto. Pääsisikö tähän mukaan? Hypätään. No niin, näistä mennään. Kone pellillä. Tässähän voi siis heittää näitä kaikkia yläfemmoja. Kaikki, katsokaa. Mitkä muuvit, oi että. Wautsi. Siis ain laulain työtäs tee voisi laulaa tässä. No niin, nyt ollaan täällä pizzeriassa. Kiitetään tästä mahtavasta ajelusta. No niin. Bye. Joo, se oli sellainen pizzatyöpäivä. Nyt tässä sai vähän esimakua siitä, miltä tuntuu olla tämmönen pizzalähettiä, tehdä näitä pizzoja itse. Mutta mä jatkan täällä pelaajaluja ja rupeen nyt lopettelemaan tätä videota. Me nähdään taas seuraavien videoiden parissa ja mä yritän nyt suoriutua. Oi, kattokaa, kyljellään vedetään. Niin, nähdään seuraavien videoiden parissa, joten moi moi! Thank you.